Moro, tuun sisään. Tervetuloa Kiimakalliolle, Hirvenhaukun tielle, puistoon aika monelta sivulta rajoittuvalle tontille. Tontille on 2004 valmistunut tällainen talo, mikä seuraavaksi katsotaan. Ison kuistin jälkeen tulee avara iso eteinen, siitä on käynti keittiöön. Täällä on sävyt tosi kivat, tämmöiset vaaleet. Ja koneet on uusittu jo kertaalleen tuommoisiin hyvin laadukkaisiin. Siinä on vähän isompaa induktioliettä ja pyrolyysivuunia ja kotikylmiä, paljon laskutilaa. Sitten tässä on teinien kiva syöskennellä ikkunan edessä. Siinä on televisiopistoke kyllä valmiina. Ruokailutila, olohuone. Huonekorkeus on mahtava. Väittäisin, että varmaan joku 6 metriä tuonne ihan ylös asti. Ruokailutila on rakennusvaiheessa jatkettu toista metriä. Siihen mahtuu hyvin tämmöinen 8 hengen pöytä, ellei jopa vähän pitemmekin. Olkkarissa on massiivinen varaava takka. Ja kun yläkerta on auki sinne uuden vuoden puheparvekkeelle, niin lämpökin siirtyy ylös kivasti. Ja vesi-ilmalämpöpumpun ei tarvitse tehdä niin paljon töitä. Eli talossa on siis vesikiertoinen lattialämmitys. Täältä olohuoneen kulmasta on käynti viherhuoneeseen. Tämä on ihan viherhuone, niin kuin näkyy. Täällä on kukkasia ja kaikkea. Ja tämä mun lempinurkkaus olisi varmaan, jos tässä asuisin. Arkiolohuone, missä voit nautiskella takkatulesta ja telkkariohjelmista. Käynti etelän suuntaiselle lasitetulle kuistille. Siinä on muuten vesipiste, tai anteeksi, lattiakaivo tässäkin. Tässäkin, että jos märillä kengillä tullaan. En tiedä ihan tarkkaan, paljonko pinta-alaa on terassissa, mutta paljon. Siellä kulmassa mahtuu, kun se kääntyy tuonne kulman taakse, niin pitää isoa ruokapöytää. Sitten siinä on tämmöinen pesupiste, siihen tulee lämmin vesi kesällä kylmän veden lisäksi. Mahtuu hyvin grillit, täällä on kaivoja hyvin. Ja siinä on sitten semmoinen oikeasti niin kuin uima-allas. Ja jos haluat oikein roolia harjoitella, niin tuolla on vastavirtalaite. Se kyllä onnistuu. Eli kaikki mitä tästä nyt näkyy, on kunnan puistoaluetta, eikä rakenneta mitään. Takapihalla on vielä tuommoinen ulko-oleskeluterassi. Ja sitten tuolla lumen alla on semmoinen kuuppa, missä voi polttaa nuotio. Sitten täältä pääsee tähän, pannaan vähän valua. Kodinhoitotilaan, siinä on kaappitilaa, lavuaari, mahtuu pesutorni, pukuhuonekulmaus ja voilà, kylpyhuone, todellinen nautiskelijan paratiisi. Täällä on tommonen kaarelle hyvin sopiva poreallas. Siitä kun pistät valoja himmeelle, niin se viherhuoneen takka on kaksisuuntainen, eli tuli näkyy tällä puolella. Siellä on suihku ja täältä löytyy tämmönen aivan viimeisen päälle hieno sauna. Itse en varmaan tekisi ikinä näin hienoa, jos edes lähellekään. Siellä on vanhaa puuta, kaikenlaista innovaatio käytetty. Sieltä me päästään sitten täältä korihoitohuoneesta. Niin kuin näkyy, niin talo on aika iso. Täällä on alakerran erillinen vessa. Siellä mahtuu hyvin hoitaa sen, mitä siellä tarvii. Ja sitten master bedroom. Eli täällä on tilava makkari, siinä on vähän kaappitilaa, oma terassi ilta-auringon suuntaan. Ja rouvalle sitten löytyy pukeutumishuone. Voi tätä toki vaikka pienen lapsen makkarina käyttää, jos niitä tässä talossa on. Enää ei ole. Ja sen jälkeen yläkerta. Eli tässä on sitten yläkerran terassiparveke. Sinne paistelee ilta-aurinko. Ilmalämpöpumppu ihan puhtaasti viilennykseen. Ja yläkerran makuuhuone 1. Eli talon toinen makkari. Se on tämmönen viistokattonen. Lattiapinta-ala hyvin. Siinä on keskimmäinen makkari, jonka ovi on nyt kiinni. Terho kuvaa, laittelee kuvaa siitä kohta. Siellä on, eilen oli penkkarit. Ja täällä on kolmas yläkerran makkari.
kivasti ikkunaa, tulee valoa pitkin päivää. Yläkerran kylppäri, siellä on tassuamme, vessanpytty, lanuarit ja työtasoa. Ja yläkerrasta olohuoneeseen auki oleva tila, missä voit vieraille pitää sitten vaikka palopuhetta tai uuden vuoden puhetta tai mitä sitten tykkäätte. Täältä on aika hienot näkymät. Ja yläkerran kruunaa yläkerran pukeutumishuone tai vaatesäilytystila. Eikä siinä vielä kaikki. Tuolla ulkoa löytyy sitten jotain vielä hienompaa. Oho, että semmonen. Katsotaas vielä täältä. Siellä on tekninen tila, missä on vesi-ilmalämpöpumppu. Ja siellä takapuolella on sitten iso varasto lämmin. Ja autotallin yläkerta on lasten kesähuone. Sinne pääsee portaita pitkin tuolta takakautta. Eli niin kuin näkyy, siinä on iso kahden auton talli. Tosin se ei ole nyt tällä hetkellä talli. Toimivat ovet kyllä. Mutta olisi aika sääli lähteä käyttämään tuommoista autotallia. Tämän nosto-oven takaa löytyy sitten semmoinen varastotalli. Siellä on mönkkärit ja muut tällaiset kodin välttämättömät tarvikkeet. Tontti on 1600 ja vähän päälle, eli iso, ja sijainti päättyvän tien päässä, tämmönen viimeinen pätkä, ei ole ohikulkua, ja niin kuin sanoin, niin melkein kaikki sivut tietä lukuun ottamatta on puistoalueeseen. Tervetuloa kuljuun.